Tämä sarja seuraa matkaa Japanin halki ja tarkastelee niin monella tavalla kiehtovaa maata Japanin tutkijan, toimittajan, valokuvaajan ja harrastajan silmin, ja sen varrella tutustutaan kulttuuriin, historiaan, luontoon ja ilmiöihin sekä tavataan tosi mielenkiintoisia ihmisiä. Tervetuloa matkalle Japanin päästä päähän. Kison jokilaaksosta matka jatkui paikallisjunalla takaisin pohjoiseen, jossa seuraava etappi oli mulle jo entuudestaan tuttu Matsumoton kaupunki. Olipa uskomaton toi matka tänne. Tässä oli älyttömän upeat sumuiset vuoret, kun askeuduttiin tänne Matsumoton laaksoon. Tää on siis kaupunki, jossa mä käyn ennenkin. 2 kertaa peräti. Kumpikin kerta vähän ohikulkumatkalla ja vähän samasta syystä. Tässä paikassa oli yksi hyvin historiallinen asia, jota en ollut kohdannut koskaan aiemmin, kun tänne tuli. Ja se salpautti mun hengen ja muutti mun kiinnostuksia Japanin suhteen pysyvästi. Matsumoto on aika vilkas kaupunki Naganon prefektuurissa. Vaikka Nagano on prefektuurin pääkaupunki, niin Matsumoto on ollut entisen historiallisen Shinanon provinssin pääkaupunki tässä alueella. Ja se on hyvin autonominen. Täällä on tosi vilkasta. Poliitikot pauhaa kaduilla vaikka sataakin. Tätä kaupunkia ympäröi kaikkialta Hidan vuoristo, joka kuuluu Japanin alppeihin. Parhaimmillaan yli 3 kilometriä korkeita vuoria. Ja tässä on lisäksi tosi paljon historian havinaa. Nimittäin se sisältää yhteen ehkä Japanin kauneimmista vanhoista linnoista. Matsumoto oli 1500-luvulla sisäisen Japanin tärkeä keskus. Sillä on edelleen vahva linnakaupungin identiteetti ja sen rakenne näkyy yhä katukuvassa. Samuraikulttuurin lisäksi Matsumoton vesi tunnetaan puhtaana ja lähialueilla tuotetaan paljon wasabia. Tässä on sammakkopatsas ja tossa on kello. 2 asiaa, mitkä jollain tavalla määrittää Matsumotoa myös. Matsumoto on tunnettu kellon valmistuksestaan myöhäisemmällä kaudella ja lisäksi tästä sammakkokadusta eli Nawatedori. Sammakko on japaniksi kaery ja tää katu oli alun perin tähän lähelle rakennetulle pyhäkölle kulkukatu. Ja tähän tuli liikkeitä, ja tässä nytkin on lähinnä matkamuistomyymälöitä tosin. Ja näissä liikkeissä ihmiset pystyi palatessaan pyhäköltä tai töistä kotiin ostamaan asioita. Ja sana ostaa tai voida ostaa on japaniksi myös kaery. Ja palata kotiin on japaniksi kaery. Joten tästä sanaleikistä tuli sitten tää sammakko-teema. Ja siksi täällä onkin toi sammakkopatsas ja täällä myydään kaikkia sammakkoteemaisia tuotteita niin kuin tossakin näkyy. Hauska pikkujuttu. Tällä Shinto-pyhäköllä tosiaan, johon tämä katu liittyy, täällä on näköjään menossa jonkun sortin rituaali äänestä päätellen. Pääalue tässä on Nakamachi, yksittäinen katu, joka on jollain tavalla säästänyt alkuperäisen olomuotonsa Edo-kaudelta silloin, kun Matsumoto oli vielä vilkas linnakaupunki samurai-aikana. Tässä on hyvin useat näistä taloista joko rekonstruoitu tai rempattu sen näköisiksi, mitä suurin piirtein on saattanut olla. Tässä on ollut paljon varastoja, ase, riisi, sake-varastoja joskus satoja vuosia sitten, mutta nykyään nämä on lähinnä matkamuistomyymälöitä ja korupuoteja ja sen tapasta. Matsumoto on kiva kaupunki sen takia toisaalta, että tässä on paljon tämmöistä pientä matalaa rakennuskantaa ja kaikkialla on yllättävän puhdasta ja siistiä. Tää on kellopeli, joka alkaa soimaan tasatunne ja kello on just nyt 3. Me ollaan
hahmoilla on kädessään temari, joka on Matsumotossa todella tunnettu käsityötaidon näyte. Myös toi kello itsessään muistuttaa temaria. Temari on siis pallo, jonka ympäri on kirjottu todella taitavasti lankaa. Ja sitä on käytetty muun muassa peleissä jo Heian kaudella, eli 700-luvulla. Ihania pikkujuttuja täynnä tää kaupunki. Aurinko alkaa just sopivasti pilkistää, kun astutaan Matsumoton ja ehkä Naganon historiallisimpaan keskukseen, eli Matsumoton linnalle. Matsumoton kaupunki sijaitsee aika lailla Naganon prefektuurin keskellä, eli se valvoo Keski-Japanissa tärkeää solaa, joka yhdistää pohjoisemmat provinssit eteläisiin provinsseihin. Ja Matsumoton linna rakennettiin valvomaan tätä solaa 1590-luvulla. Toi rakennus, joka tossa seisoo, on aivan alkuperäinen japanilainen linna. Se meinaa sitä, että noi muurit, noi puut, noi tiilet, kaikki on yli 400 vuotta vanhoja. Ja se herättää vain uskomattoman määrän kunnioitusta. Rakennus itse, eli toi linnan päätorni Tenshu, se muodostuu puusta, eli siellä on suuria sugipuusta tehtyjä peruspilareita, joiden varastoon koko rakennus lepää. Harjakatot on tyypillinen koristeellinen elementti japanilaisissa linnoissa, ja ne toisaalta kertoo mahtipontisuudellaan daimion eli tämän lääninherran vallasta. Suurin osa linnoista on vaaleita ja niissä on käytetty vaaleita laastia, joka ehkäisee muun muassa tulipaloja, mutta Matsumoton linnassa osa tästä laastista on peitetty mustan puhuvalla puulla ja tästä tää linna onkin saanut tyypillisen nimensä eli korppilinna. Matsumoton linna on tosi nätti, sitä ympäröi joka puolta Japanin alpit. Tän saman maiseman on lukuisat samurait, kauppiaat, kaikki muut tässä linnakaupungissa oleilleet ihmiset nähneet ja maastoa korkeampana se erottuu tosi hyvin joka puolelle kaupunkia. Matsumoton linna on säilynyt poikkeuksellisen hyvin, kestäen myrskyisen samurai-ajan, toisen maailmansodan ja purkuuhan. 1870-luvulla rakennus määrättiin purettavaksi monen muun samurailinnan tapaan, mutta voimakas kansalaisliike sai linnan pelastettua. Pahasti kallistunut linnantorni peruskorjattiin 1900-luvun alussa ja nykyisin se luokitellaan yhdeksi Japanin kansallisaarteista. Vallihaudasta peilautuvan heijastuksen vuoksi se on myös saanut liikanimen Japanin Taj Mahal. Sisältä Matsumoton linna toimii alueen samuraihistoriaa esittelevänä museona, sisältäen yhden Japanin suurimmista ruutiaseiden kokoelmista. Musketti eli Hinawa-juu oli linnan rakennusaikana jo yleisimpiä aseita samuraiden arsenaalissa, ja sotaisan Sengoku-kauden lopun suuret samuraitaistelut käytiinkin tuliaseen, toisin kuin Hollywood antaa usein ymmärtää. Matsumoton linnan puusta suurin osa on alkuperäistä, ja samuraiden kanssa samoilla lattialankuilla kävely on selkäpiitä kutkuttavaa. Se, että tää on säilynyt näin pitkään, on eräänlainen ihme. Eräs tarina kertoo, että tää ylhäällä näkyvä pieni Shintoo-pyhäkkö liittyy sellaiseen tapaukseen, että linnan herralle täällä aikanaan ilmestyi jumalatar, joka kertoi, että jos lahjoitatte minulle 500 kiloa riisiä joka kuun 26. päivä, niin minä suojelen linnaa, se ei ikinä pala. Nykyään rotarit hoitaa tämän riisin luovutuksen, mutta edelleenkin linna seisoo tuossa paikallaan. Tuolla on Japanin pohjoisalpit. Fujivuoren jälkeen Japanin korkeimmat vuoret. Tateyama-vuori muun muassa on yli 3000 metriä korkea. Tää on toiminut linnan vahtitornina, tää ylin kerros, ja täältä on nähnyt tosi hyvin tonne kaupunkiin. Etenkin silloin, kun tää on vielä ollut muinainen linnakaupunki satoja vuosia sitten. Silloin kaikki rakennuskanta on ollut paljon pienempää ja matalampaa. Tämä linna on myös niin ikään erottunut linnakaupunkiin todella pitkältä ja tuolta vuorten huipuilta.
Tää on ollut dominoiva rakenne ympäri kaupunkia ja koko tätä Naganon laaksoa. Ja tää edelleen määrittää niin paljon tästä alueen historiasta ja kulttuurista. Tää vanhan puun tuoksu ja tuntu. Ja se tunne, että kävelee samoilla lankuilla, millä samurait ja linnanherrat on aikanaan kävellyt, on jotain aivan älytöntä. Aivan upeat noi alpit tuolla taustalla, johon aurinko osuu. Ja tää linna iltaroskossa on ihana. Tää ei ollut ensimmäinen käynti Matsumoton linnalla, mutta Matsumoton linna itsessään oli mulle merkittävä, kun mekan kerran siinä kävin. Ja se herätti historiallisuuden arvostuksen Japania kohtaan. Ja siitä eteenpäin mä halusin käydä lisää linnoilla ja temppeleissä ja muissa historiallisissa kohteissa. Ja tästä eteenpäinkin se retki jatkuu. Ennen lähtöä Matsumotosta halusin käydä vielä kaupungin laidalla sijaitsevalla Kukkulalla hotellista lainatulla pyörällä. Auringonlasku teki vuoriston linnakaupungista tunnelmallisen, mutta viileä vuori-ilma meni ajaessa luihin ja ytimiin. Yakiimo kärry. Siitä sais kuumaa perunaa. Sumimasen, yakiimo hitatsu ikura desu ka? Jaa, ikko onegaishimasu. Japanissa ei juuri tunneta jäätelöautoja, mutta niiden sijaan katuja kiertävät talvisin paistettua jagaimo-perunaa myyvät autot, jotka soittavat tunnusomaista perunalaulua. Perunakärryjen kuulaassa ilmassa kaikuva ääni on osa Japanin talvista äänimaisemaa. Ja, madama desu. Arigatou gozaimasu. Hai, 500 yen desu. Hai, arigatou gozaimasu. Täälläkin lämmittää. Itadakimasu. Oishii desu, oishii desu. Kyou wa soutou samui desu kara. Ai. Tää on Japanin peruna eli bataatti periaatteessa. Tää on lähempänä bataattia kuin meikäläistä perunaa. Tosi makee ja käristetty tälleen lämpimäksi. Nyt on herkkujen herkkuperuna syöty. Antoi sen verran poveria, että päästään tonne mäen nyppylälle varmaan sen voimin. Tää on jotenkin niin autosentrinen maa. Ainakin tietyissä paikoissa. Tuntuu, että ihan missä tahansa meneekin, niin aina saa varoa. Tästä. Tonne Kukkulan päälle mä yritän mennä. Silleen, ettei ihan vielä olisi valo loppu, et ehtii nähdä vähän maailmaa. Vielä valo saan aikaan. Tää on taas näitä sarjassamme. Uskokaa tai jälkeen, mutta Googlen mukaan minun pitää mennä tänne. Mikä tää polku oikein on? Ai siis tosta pitäis kantaa pyörä ylös. Luotto Googleen vähenee hetki hetkeltä. Ainakin tässä maassa. Ootahan joko siinä. Ai. No voi hiivatti. Tää oli sattumalta sit ihan tämmönen näköala tornikin. Mitä hittoa? Ihan uskomatonta, että mä satuin tänne. Mä en siis etsinyt tätä paikkaa. Mä en tiennyt, että tämmönen on. Mä katsoin vaan, että tuolla on Kukkula. Ehkä sieltä on näkymät. Sitten on tämmönen torni tehty tänne. Matsumoto levittäytyy tässä alla. Matsumoton linna on tuolla männyn kohdalla. Sieltä tultiin koko matka pyörällä. Tässä levittäytyy auringonlaskussa Japanin pohjoiset alpit. Voi vitsi. Kattokaa mikä vuorijono. Parempaa päätöstä ei vois Matsumoto-päivälle ollut voinut toivoakaan. Siis aurinko laski just tonne Pohjoisalppien taakke. Siellä on ihana utunen sumu, kun noi pilvet ylittää noita 3000 metriä korkeita vuoria. Matsumoton kaupunki levittäytyy alla ja käriytyy kohta iltapuulle.
Oli tosi ihana päivä. Kiva päästä pyöräilemään muutenkin. Mä itse asiassa jatkan tästä tonne etelään noitten isojen vuorten suuntaan. Mä oon pienen Suajärven rannalla yötä ja lähden siitä sitten kohti Koofun laaksoa. Ja sieltä kohti Tokiota. Mun on niin vaikea vaan heittää aina jäähyväiset tälle paikalle. Mä tiedän, että tää on loppujen lopuksi Japanin mittakaavalla aika pieni kaupunki. Ja tässä loppujen lopuksi ei hirveän paljon ton linnan ympärillä oo niin paljon nähtävyyksiä. Mutta tää on mulle vaan henkilökohtaisesti niin tärkeä paikka, että aina kun mä tämän joen yli kuljen poispäin tuolta linna-alueelta, jätän ton Sammakkokadun ja muut taakse, niin tulee haikea fiilis, että tuunkohan mä tänne takaisin, kun tää on sen verran syrjässä. Mut niin mä oon vaan jo 2 kertaa tullut takaisin ja en mä vieläkään halua sanoa Matsumotolle hyvästi, vaan näkemiin. Samat tyypit on siirtynyt tänne nyt. Joo, arigatou gozaimashita. Hassua. Nopea safkalle. Matsi ja hyvää japanilaista pikaruokkaa, eli done ja riisikulhoja periaatteessa, jos on päällä kaikkea hyvää. Nyt lähdetään junalla Suon Pikkujärven rannalle, jossa ollaan yötä ja katsotaan sitten huomenna taas mitä päivä tuo tullessaan. -2 täällä on aika kylmä, joten mä haluan junaa lämpimään. Kiitos Matsumoto. Öitä. Mä en tulisi muuten tällaiseen paikkaan. Täällä ei olisi mitään, mikä houkuttaisi mut käväsemään edes tässä pikkukaupungissa. Tää on paras fiilis, ehkä Japanissa kuitenkin. Onhan tää nyt kaunis paikka. Näkyykö tästä Fuji?